No niin, 50 pientä ajatusta. Nukkuminen on terveyden kulmakivi. Hyvään uneen kannattaa panostaa, vaikka se onkin hankalaa. Viina vie tilastollisesti pari kuukautta elämästä ja tupakka pari vuotta. Jos niistä pitää kovasti, tuo vaihtokauppa saattaa kannattaa. Liikunta on välttämätöntä hyvinvoinnin kannalta, mutta monelle riittäisi päivittäinen kävelylenkkikin, jos enempi ei maistu. Jos elämällä ei ole tarkoitusta, sen joutuu keksimään itse. Arkkiatri Arvo Ylppö sanoikin, että ihmiset tarvitsevat huolenaiheita ja että lapset ovat oikein hyvä huolenaihe. Kaverit usein väistyy perheen tieltä 30 ikävuoden maissa. Usein lasten lähdettyä tai muutoin eläkkeellä on mahdollisuus uudelleen lämmitellä ystävyyssuhteita tai muodostaa uusia. Nuorille ihmisille seksi on tärkeää. Iän myötä hyvä pihvi, kahvi, brändi ja sikari vie sen aseman. Pientilalla omin voimin elely oli ja on paljon raskaampaa raatamista kuin monet nykyajan romantikot ymmärtävät. Rahan merkitys on suurempi kuin halutaan myöntää. Lähes jokaisen elämä tulisi jollakin tavalla paremmaksi, jos saisi jostain vähän lisää rahaa. Kaupungit ovat ihmiselle luonnottomia ympäristöjä ja on vaikea ajatella, että kukaan mieluummin katselisi neukkukuutioita kuin maaseudun kauniin luonnon sijaan. Karhun osa innovaatioista on tapahtunut ja tapahtuu suurkaupungeissa. Usein myös pätee, mitä suurempi kaupunki, sitä suurempi palkka. Kaupungin koko on yhteydessä sen sykkeeseen. Mitä suurempi kaupunki, sitä nopeammin ihmiset kävelevät. Toisaalta stressikin lienee noissa suurempaa. Kotieläimiä pitäneelle on selvää, että eläimet ovat yksilöitä siinä missä mekin. Kissoistani yksi oli älykäs, laiska ja lihava, kun taas eräs toinen oli aivan puupää, mutta hyvä metsästäjä. Kissojen tarkoitus on pitää hiiret loitolla ruokakomerosta. Ne ovat toki muutenkin suurelta osin mukavia. Kaikki nisäkkäät pitävät kypsytetusta ruuasta, lihasta, enemmän kuin raasta, vaikka eivät olisi koskaan aikaisemmin saaneet kypsää ruokaa. Kypsentäminen esisulattaa ruokaa ja tekee sen sulattamisesta helpompaa. Idealismista on ollut kautta historiaan aivan loputtomasti haittaa. Täydellistä voittoa tavoitteleva voi päätyä kansanmurhaan. Yleensä kaikessa on tehtävä jonkinlainen kompromissi. Ryhdyin insinööriksi, jotta lapsestani voisi tulla lääkäri ja lapsen lapsestani taiteilija. Kun kaikki on sallittua, viimeiseksi viholliseksi jää suvaitsemattomuus. Me emme vielä tiedä, viekö tekoäly kaikkien työt. Useimmiten kuitenkin nuorten miesten joutilaat joukot ovat hajottaneet yhteiskuntansa. Ja siksi heidät on toistuvasti lähetetty sotiin. Kiire on usein itse aiheutettua. Toki usein kaikki ympärilläsi koettavat aiheuttaa sinulle kiireen, mutta vain sinä yksin suostut siihen.
Luottokortit ja pikavipit ovat pirullisia välineitä, ja niiden avulla tapahtuva koronkiskonta pitäisi lakisääteisesti kohtuullistaa alle 10%. Asunnon omistaminen on yksi tapa säästää, mutta yhdessä asunnossa kaikki munasi ovat yhdessä korissa. Vuokralla asuja maksaa vuokranantajan asuntolainan, mutta voi milloin tahansa lähteä tiehensä, eikä joudu ottamaan velkaa putkiremonttiin. Jokaisen pitäisi aina säästää vähintään 10% tuloistaan ja sijoittaa ja hajauttaa ne kasvamaan korkoa ja luomaan passiivista tulovirtaa. Karate on sen takia hyvä harrastus, että se kehittää kuntoa, hapenottokykyä, voimaa, nopeutta ja notkeutta. Lisäksi siinä tapahtuu aina harvoin loukkaantumisia toisin kuin esimerkiksi pallopeleissä. Venyttelyn tavan omaksumista harva koskaan katuu. Ihmisen kannattaa panostaa arjen toistuvien rutiinien tekemiseen miellyttäviksi. Esimerkiksi jos sinulla on lempihedelmäveitsi, osta niitä 6, jotta aina yksi on puhtaana. Suomessa on 1,5 vuotta pimeää ja 1,5 vuotta valoisaa. On viisasta rakentaa itselleen pimeä luola, jossa valot syttyvät kellolla samaan aikaan vuoden jokaisena päivänä. Varajärjestelmissä on puolensa. Jos sähköt katkeaa talvella, on mukava heitellä klapeja tulisiaan. 50 pyykin saavuttamisessa on se kiva puoli, ettei sen jälkeen kauheasti enää suositella diettaamista. Samalla voimaharjoittelun merkitys korostuu tässä iässä toimintakyvyn säilyttämiseksi. Käveleminen on parasta liikuntaa. Se sopii kaikenikäisille ja aiheuttaa ani harvoille sen suurempia vaivoja, kunhan mitoitus on järkevää. Jokainen haluaa aina kieltää sen, mistä ei itse pidä. Tupakoimattomat kieltäisivät tupakan, autottomat autot. Yhteiskunta on sitä parempi, mitä vähemmin kielloin siitä saadaan toimiva. Liiat kiellot ovat kuin häkää hengitysilmassa ja ne tukahduttavat ajan mittaan kaiken. Sääntösuomalaiset eivät pärjää Euroopan unionissa. Täällä toteutetaan sen hulluimmatkin houreet. Etelä-Euroopassa elämä jatkuu samanlaisena kuin aina ennenkin, vaikka hekin ovat allekirjoittaneet samat paperit. Venäjä on Suomen rajan takana Ukrainan sodan jälkeenkin, ja sen kanssa pitäisi jotenkin tulla juttuun sittemminkin. Argentiina on pian eurooppalaistaustaisempi kuin yksikään Euroopan maa. Azorit kannattaa ottaa huomioon, jos joskus haluaa lähteä kaikkea maailman hulluutta pakoon. Alaskassa on se vika, että siellä on paljon maanjäristyksiä. Valkuainen pitää hyvin nälkää loitolla. Mielestäni liiankin hyvin ja alkaa heikottaa ennen kuin tulee taas uusi nälkä. Sen takia olen alkanutkin pitää hieman rasvaisempaa lihaa suuremmassa arvossa. Onhan se toki usein maukkaampaakin. Kahvi on ihmiskunnan lempipiriste, enkä itsekään osaa olla ylistämättä sitä. On kuitenkin hyvä oppia, että monille meistä se juominen pitää lopettaa tuntikausia ennen nukkumaan menoa, koska kofeiinin puoliintumisaika on 4 tuntia. Kahvia ei voi korvata muulla kofeiinilla jakojäännöksettä,
koska kahvin monet terveysvaikutukset perustuvat sen muihinkin ainesosasiin kuin kofeiiniin. Tiettävästi eritoten 50 ikävuoden jälkeen monivitamiini päivittäin on ihan hyvä vakuutus, vaikka ravinnosta saatavat vitamiinit ja hivenaineet ovat pääsääntöisesti aina parempi vaihtoehto. Eläinrasvassa ja eritoten sisäelimissä on vitamiineja, jopa C-vitamiinia. Maksassa on vaikka mitä. Nykyaikaiset nopeasti tehokasvatetut vihannekset ja hedelmät sisältänevät vähemmän vitamiineja kuin itse kasvatetut. Nykyaikaiset vihannekset ja hedelmät ovat pääsääntöisesti jalostettu antamaan runsaan sadon ja kauniin ulkonäön. Niiden ravintoarvo on toissijainen kysymys. Jos sinulla ei ole muuta salaattia lautasellasi, jotakin voi kuitenkin korvata ottamalla lasillisen gazpachoa palanpainikkeeksi. Maito on ruokaa. Sen sisältämä kaseiini on valkuaisaine, joka hajoaa hitaasti elimistössäsi ja antaa lihaksillesi ravintoa pitkän aikaa. Illalla ehkä kannattaisi juoda maitoa. Tosin vain pieni vähemmistö maailman aikuista voi juoda maitoa. Iän myötä tärkein itsepuolustuslaji on elimistön toimintakyvyn säilyttäminen. Kävely, voimailu ja venyttely voi ajan mittaan olla parasta kungfuamista. Jos olisin uudestaan nuori, ennen kaikkea muuttaisin sen, että säästäisin alusta asti 10% jokaista palkastani hajautettuihin sijoituksiin. En ehkä myöskään ostaisi omistusasuntoa, vaikkakin on vaikeaa löytää maalta vuokra-asuntoja. Jos näet vaikkapa vanhempasi 3 tuntia jouluna ja juhannuksena ja he elävät vielä 10 vuotta, vietät heidän kanssaan vain 2,5 päivää, 60 tuntia, koko sinä aikana, kun he ovat täällä. Sama pätee lapsiisi ja muihin läheisiisi. Ihmiskunta on aina pääsääntöisesti halunnut lastensa ja lastenlastensa enemmän tai vähemmän näyttävän itseltään. Ystävillä on enemmän samoja geenejä kuin muulla väestöllä keskimäärin kussakin yhteiskunnassa. Kiitos kuuntelusta.